No bro. Kattaa hullu guitar soloja. Syppä siinä. Ei joo! Ei joo! Mitä se tapaa? En mene edes pysy siinä. Oho. Joo. Ei. Mä lupaan taas Symik League on niin vaikea grindaa. Ei oo koska tää peli on in depth, vaan koska nää matsit kestää niin kauan. Sä unohdat kaiken mitä sä opit tän matsin aikana. Toi on 18-levuinen Garen. Get the fuck out. Dr. Mondo heitti mua tuolta vitun puukolla. Äijä mä menetin puolet mun health barista siihen. Se on enhanced äijä. Ako toi oli vähän over exaggeration, mutta niinku... Mikä? Exaggeration. Sori mun lausunta ei nyt ihan mekkavihin. Mä puhun niin satana nopeasti. Tää puhuu siltä, että sä olisit kiinalainen, joka puhuu arabiaa. Muotin tää on minksi niinku assalamu alaikum. Tuolta tuleva oli. Hyi. Onks tää hyvin? Eiks mä tapettu baroni? Joo. Me minionit silti häviää. Koska ollaan näitä vitun mega main minioneja. Nyt pysy siellä vittu. Toni, I swear to God, Jätkä ei saa final hittejä. Toni, noi sun minionit just pölli joka ikisen mun final. Joo, ja me olin pitänyt jarruja helvetistä. Koko vitun waveista. Ei sillä Bro! mitään noin minut on vaan rasista. Ome vittun! Anna mulle ne saatana rahat sit pleitistä, jumalauta! Kiitos. Vittu mikä kivi.